tuleva gangsteri, kuka sä oot? Se on Rafina. Mahtavaa! Sus tulee räppäri, mä näen sen. Okei. Sitten tyyli vapaa, muistakaa varmaan näitä pienempiä tässä. Ja pidä vaan huoli. Varmaan lupaa mä löydän, jos sattuu jotain tolle, niin ei voi uskoa. Vedetäänkö vielä kerran? Sit saa tanssia. Ei mitään hätää kuule. Anna mennä vaan löysä vähän kato siitä hatuun. Kyllä se lähtee. Eiköhän mennä. Kiitos kaikki!